Puhutaan läskivihasta. Olen seurannut inspiroivaa Veera Biancaa ja mua hirvittää tämä vihan määrä ja kiusaaminen, mitä hän joutuu kestämään. On hullua, että nämä oman elämänsä PT:t ja asiantuntijat tulee neuvomaan toista tietämättä mitään hänen lähtökohdista tai tilanteesta. Se, että nämä ihmiset arvottaa toisen alemmalle tasolle kehon koon perusteella ja ajattelee itse olevansa parempia ihmisiä, on kuvottavaa ja surullista. Kenenkään kehoa ei pitäisi kommentoida näin. Veera ei kannusta ketään ylipainoisuuteen eikä glorifoi sitä. Hän sen sijaan edustaa kehopositiivisuutta, jonka tavoitteena on saada kaikenlaisille kehoille tasa-arvoisesti kunnioitusta ja oikeuksia. Satoja ihmisiä valmentaneena mä tiedän, että laihdutuminen ei ole näin helppoa. Ja tämä kertoo paljon sun tietämättömyydestäsi. Joten nyt kuuntele tarkkaan. Fat shaming ei poista lihavuutta, vaan se lisää sitä. Jos sä oot huolissasi toisen terveydestä ja haluat auttaa, niin se lähtee empatiasta ja halusta ymmärtää. Ylipainoinen voi joutua kamppailemaan nälän kanssa jatkuvasti, ja laihduttaessaan se voi jopa nousta. Sun nälän asteikko on täällä, ylipainoisen voi olla täällä. Mieti tilanne, että sun nälkä- ja kylläisyyssignaalit on aivan sekaisin, seudut kamppailemaan päivittäin nälän kanssa. Siihen päälle vielä sä vihaat itseäsi, ja kaikki sun ympärilläkin haukkuu sua. Ei ihme, että sä et onnistu. Ylipainon taustalla usein on mielenterveysongelmia, kuten uupumista, masennusta ja ahmimishäiriötä. Muutosta ei tehdä ongelmia lisäämällä, vaan niitä hoitamalla. Ja avain tähän on rakentaa terve suhde ruokaan, kehoon ja mieleen.